Hei, tällä videolla tarkastellaan pistemäisen kappalin liikettä pitkin ympyrää siinä yleisessä tapauksessa, että myös kulmanopeuden sallitaan muuttuvan ajan funktiona. Tällaisen yleisen ympyräliikkeen kinematiikka on tarpeen aina, kun kappalin vauhti muuttuu, kuten tapahtuukin usein esimerkiksi pystytasossa tapahtuvassa ympyräliikkeessä. Lähtökohdathan tähän yleisen tarkasteluun ovat tutut, eli kappaleen paikkavektori R suuntaan R hattu piirtää R-säteistä ympyrää. Nopeusvektori V on tangenttivektori T hatun kanssa yhdensuuntainen, samansuuntainen mikäli kappale pyörii vastapäivään, eli positiiviseen suuntaan, ja vastakkaissuuntainen mikäli kappale pyörii sitten myötäpäivään, eli negatiiviseen suuntaan. Tämän paikkavektorin suuntaa mitataan kulmalla teetta, jonka suuruus radiaaneina on tämä kuljettu matka S täällä ympyrän kehällä jaettuna sitten ympyrän säteellä R. No, oletetaan nyt, että tämä kulma teetta on mielivaltainen ajan mikä tarkoittaa, että se kappale voi liikkua aivan miten tahansa, kunhan se vain kulkee tätä ympyrän kehää pitkin. Tämän kulman ensimmäinen aikaderivaatta on kulmanopeus, eli omega. Jos kulmanopeus on eri suuri kuin nolla, niin tämä kulma t muuttuu ajanfunktiona, ja kappaleen ratavauhti on sitten säde kertaa kulmanopeus. Jos kulmanopeus on positiivinen, niin kulma kasvaa, eli kappale pyörii vastapäivään, eli positiivisen suuntaan, ja jos kulmanopeus on negatiivinen, niin kappale pyörii myötäpäivään, eli negatiiviseen suuntaan. No tämän kulmanopeuden aikaderivaatta, eli kulman toinen aikaderivaatta, on niin kutsuttu kulmakiihtyvyys, jota usein merkitään alffalla. Jos kulmakiihtyvyys on eri suuri kuin nolla, niin se kulmanopeus muuttuu, eli myös se kappaleen vauhti tällä ympyräradalla muuttuu. Jos nyt oletetaan tämä mielivaltainen kulma ajan funktiona tiedetyksi, niin lasketaan nyt siitä sitten kappaleen kiihtyvyysvektori. Tämä geometrinen asetelma on tuttu siten, että paikkavektorin suuntainen yksikkövektori r-hattu on kosiniteetta kertaa i-hattu plus siniteetta kertaa j-hattu. Tangentin suuntainen yksikkövektori, eli r-hatun kulmaderivaatta, on sitten miinus siniteetta kertaa i-hattu plus kosiniteetta kertaa j-hattu. Koska kulma t riippuu ajasta, niin myös tämä r-hattu että t-hattu riippuvat ajasta. r-hatun aikaderivaatta on omega kertaa t-hattu ja t-hatun aikaderivaatta on miinus omega kertaa r-hattu. Näiden tulosten avulla kiihtyvyyden laskeminen onkin sitten suoraviivaista. Kappaleen paikkavektori on tämä säde r kertaa tuo yksikövektori r-hattu. Nopeus on tämä paikkavektorin aikaderivaatta. R on vakio, jolloin saamme vain tuon r aikaderivaatan, jonka täällä jo tiedämme, eli nopeusvektori on R kertaa omega tangentin suuntaan. Kiihtyvyys on nopeusvektorin aikaderivaatta, eli derivoimme tätä lauseketta, jossa tämä R on vakio, mutta sekä omega että tämä T-hattu riippuvat ajasta. Käyttämällä tähän tuloon sitten tulon derivoimissääntöä saadaan ensin termi, jossa on kulmanopeuden derivaatta, eli kulmakiihtyvyys, ja lisäksi toinen termi, jossa on sitten tämän t-hatun aikaderivaatta, joka tiedetään täältä. Joten lopuksi saadaan, että kiihtyvyysvektori kokonaisuudessaan koostuu tangentiaalisesta kiihtyvyydestä, joka riippuu vain tästä kulmakiihtyvyydestä alfa, ja vastaa sitten kiihtyvyyttä tangentin suuntaan, sekä radiaalisesta kiihtyvyydestä, eli keskihakukiihtyvyydestä, joka riippuu sen hetkisestä kulmanopeudesta omega. No, hahmotellaan tämän tuloksen merkitystä tarkastelemalla hieman eri tilanteita. Ensinnäkin, kun kulmanopeus on positiivinen, niin kappale pyörii vastapäivään, eli positiivisen suuntaan, ja nopeus on tämän tangenttivektorin suuntainen. Kun sitten kulmakiihtyvyys on positiivinen, niin kiihtyvyydellä on positiivinen tangentiaalinen, eli nopeuden suuntainen komponentti, ja vauhti kasvaa, kun kulmakiihtyvyys on negatiivinen, tällä kiihtyvyydellä on negatiivinen tangentiaalinen, eli nopeuden vastainen komponentti, vauhti pienenee. Ja kun kulmakiihtyvyys on nolla, niin tangentiaalista kiihtyvyyttä ei ole ja vauhti säilyy, eli kyseessä on tasainen ympyräliike vastapäivään. No toiseksi, kun kulmanopeus sitten on negatiivinen, kappale pyörii myötäpäivään, eli negatiivisen suuntaan, ja nopeus on tangentille vastakkainen, kun sitten kulmakiihtyvyys on positiivinen, niin kiihtyvyydellä on positiivinen, mutta nopeudelle vastakkainen tangentiaalinen komponentti, eli vauhti pienenee. Kun kulmakiihtyvyys on negatiivinen, niin kiihtyvyydellä on negatiivinen, eli nopeuden suuntainen tangentiaalinen komponentti, vauhti kasvaa. Ja kun kulmakiihtyvyys on nolla, tangentiaalista kiihtyvyyttä ei ole, vauhti säilyy ja kyseessä on tasainen ympyräliike myötäpäivään mutta huomaa erityisesti, että kaikissa näissä tapauksissa radiaalinen kiihtyvyys on aina tämä säde kertaa kulmanopeuden neliö. Tämä kiihtyvyys täytyy vain laskea käyttämällä aina hetkellistä kulmanopeutta, mikäli kulmanopeus sitten riippuu ajasta. Tässä vielä animaationa esimerkki tapauksesta, jossa kulmanopeus on alussa nolla ja kulmakiihtyvyys on positiivinen vakio. Alussa kiihtyvyys on pelkästään tangentiaalista, koska ratanopeus on nolla ja radiaalinen kiihtyvyys siten myös nolla. Ja myöhemmin radiaalinen kiihtyvyys kasvaa, koska ratavauhti kasvaa, mutta tangentiaalinen kiihtyvyyden komponentti säilyy koko ajan samana. Tai toinen animaatio tapauksesta, jossa kulmakiihtyvyys on vakio ja negatiivinen, mutta kulmanopeus alussa on positiivinen. Eli tällöin pyörimissuunta eli kulmanopeuden merkki muuttuu. Radiaalinen kiihtyvyys käy nollassa sen pyörimissuunnan vaihtuessa, eli ratavauhdin ollessa nolla, mutta tangentiaalinen kiihtyvyys säilyy koko ajan vakiona. Voit ehkä myös huomata, että koska tangentiaalinen kiihtyvyys on tässä vakio ja aluksi nopeutta vastaan, niin liikkeen ympyrän kehää pitkin tarkasteltuna liike näyttää samalta kuin kappaleen heitto ylöspäin. Tässä kohdin on hyödyllistä huomattaa yhteydestä yksiulotteisen liikkeeseen. Yksiulotteisessa liikkeessähän keskeiset kinematiikan muuttujat ovat paikka, nopeus ja kiihtyvyys, siten että nopeus on paikan aikaderivaatta ja kiihtyvyys on nopeuden aikaderivaatta. Toisaalta nopeuden muutos aikavälin yli saadaan kiihtyvyyden määrätystä integraalista tämän aikavälin yli, ja paikan muutos aikavälin yli saadaan nopeuden määrätystä integraalista tämän aikavälin yli. No ympyräliikkeessä täysin analogisesti keskeiset kinematiikan muuttujat ovat kulmateetta, kulmanopeus omega ja kulmakiihtyvyys alfa siten että kulmanopeus on kulman aikaderivaatta ja kulmakiihtyvyys kulmanopeuden aikaderivaatta edelleen kulmanopeuden muutos aikavälin yli on kulmakiihtyvyyden määrätty integraali tämän aikavälin yli ja kulman muutos aikavälin yli on kulmanopeuden määrätty integraali tämän aikavälin yli ja vastaavuus näiden tapausten välillä on aivan yksi yhteen vain nämä symbolit täällä on erilaiset ja erityisesti ympyräliikettä voidaan tarkastella yksiulotteisena liikkeenä sen rataliikkeen kannalta, sillä paikka ympyrän suhteen on säde kertaa kulma, ratanopeus on säde kertaa kulmanopeus ja ratakiihtyvyys on säde kertaa kulmakiihtyvyys. Yleisessä pyörimisliikkeessä paikkavektori R siis piirtää R-säteistä ympyrää, Nopeus on säde kertaa kulmanopeus kertaa tangentin suuntainen niin yksikkövektori, eli nopeuden suuntaisten riippuu tästä kulmanopeuden merkistä. Ja kiihtyvyysvektori on summa tangentiaalisesta komponentista ja radiaalisesta komponentista, eli niin kutsutusta keskihakukiihtyvyydestä. Ja kokonaiskiihtyvyys, eli kiihtyvyysvektorin pituus, on näiden kahden kohtisuoran komponentin neljöiden summan neliöjuuri. Keskihakukiihtyvyys on suuruudeltaan säde kertaa kulmanopeuden neliö tai vauhdin neliö jaettuna säteellä ja suunta on ympyrän keskustaan. Ja yleisessä tapauksessa keskihakukiihtyvyyden suuruus muuttuu ajan mukana, koska kulmanopeus omega muuttuu, eli ratavauhti muuttuu ajan mukana. Ja kiihtyvyyden tangentiaalinen komponentti on sädekerta kertaa kulmakiihtyvyys alfa. Mikä tämän tangentiaalisen kiihtyvyyden suuruus sitten varsinaisesti on, riippuu aina tilanteesta. Tähän loppuun vielä huomautuksena, että käytännössä kaiken liikkeen voi ajatella osina ympyräliikettä. Kaareutui liike tai muuttui vauhti liikkeen suuntaan sitten aivan miten tahansa. Eli kun kappale liikkuu pitkin kaarevaa polkua, se voi kullakin hetkellä ajatella kulkevan hetkellisesti pitkin ympyrän kaarta jollakin kaarevussäteellä R. Eli näin ollen yleisen ympyräliikkeen kinematiikka on hyvinkin yleispätevä ja siitä on paljon hyötyä kaikenlaisen liikkeen kinematiikan tarkasteluun.